Suomalainen yritys, mikä pitää sen, minkä lupaa. Et kaikki on mennyt erittäin hyvin. Helen on Helsingin kaupungin omistama yritys. Markkinoidaan kaukokylmää, kaukolämpöä, aurinkoenergiaa ja toimitetaan myöskin sähköä kotitalouksille ja yrityksille. Helenillä on hyvin paljon erilaisia kiinteistöjä, kun on voimalaitoksia ja lämpölaitoksia. Niihin tarvitaan hyvin paljon erilaisia ulko-ovia ja sisäpuolisia väliovia. Ja ovet joutuu tosi kovalle rasitukselle. Meillä on osassa paikkaa hirveän kova kosteus. Toisissa paikoissa taas äärettömän kovat ilmavirtaukset. Ja osalla toimittajista ei ole ollut mahdollisuutta tarjota tällaista palvelua, mitä ollaan saatu Findoorin kautta. Findoorin kanssa yhteistyö on ollut hirveän helppoa ja mutkatonta. Ja sitten ollaan saatu justiin meille sopivaksi räätälöidyt ovet. Eli ei ole ollut ei korkeus eikä leveys ole ollut oven toimituksen haittana. Ovet on ollut erittäin hyvin toimivia, että ne on vastannut kyllä täysin meidän tarpeita. Toimitusajat on pitänyt erittäin hyvin, eli ovi on tullut juuri silloin, kun on sovittu, koska meillä nyt tietenkin, kun meillä on se vanha ovi, puretaan sieltä alta pois, niin meillähän on sitten ammuttavan kokoinen reikä siinä seinässä. Niin se uusi ovi on tultava silloin, kun se on sovittu, ja näin se on ollut aina joka toimituksessa. Että toiminnasta jäi ihan semmoinen selkeä, hyvä, jämäkkä kuva. Että se mitä luvataan, niin se pidetään ja näin se on myöskin toteutunut käytännössä, että on ollut erittäin tyytyväinen tähän palveluun.